Mitä sä touhuat siellä? Mikä sulla on menossa täällä? Siivoon. Mitä siivoot? No siivoo sitten. Siivoo hyvin kanssa. Ota tuolta nurkkia myöten, tuolta pyyhkäset noin. Mitä sä tonne jätät tommosen hirveän alueen? Mitä sä oikein Afrikan karttoja pyöräyttelet täällä? Eikö sä osaa mopata? Eikö sulla opetettu moppaamaan? Annapa tänne se moppi. Kato, se pitää vetää tällä pitkin vedoin tällä lailla. Pitkin vedoin vedät tästä näin. Ja sun äitis ei varmaan sulle opettanut sulle sen verran maalaiskeiniä, että tää pitää vetää tällä niinku rivakasti ja pitkin vedoin näin. Mitä? Tää on ihan märkä tää moppi. No pitäähän siinä vettä olla. No mitä? Sehän jää ihan liukkaisi tuon lattia tässä. Mä en joudu kävelemään lippaskengillä tästä. Mä pian kaadun tässä näin nopeasti. Ymmärräksä? Mulla on otsattu ruuhjeella kohta täällä. Sehän kuivuu siitä. Kyllä se kuivuu. Se kuivuu niin hitaasti. Mulla on kohta sairauslomalla kaikki täällä. Mikä täällä haisee oikein? Annapa tänne se ämpäri. Tää haisee kuselle tää ämpäri. Tää haisee kuselle tää koko pönttö. Onko sä kussut tänne? Sinä täällä haiset. Sinä täällä haiset. Kyllä sä oot sinä... No niin, no. Mitä sä siellä touhuat? Mitä sä siellä vielä pyllistelet? Tuupa tälle puolelle siitä. Ota tuolta kaapin alta näin. Joo. Sitten tuosta tuolta reunolta ja jääkaapin tuolta takaa ja sitten myös pöydän takaa tuolta ja pyyhkiset pöydät puhtaaksi. Tuolit nopeasti tuohon pöydän päälle vaan. En mä mitään jääkaappia rupea siirtämään. Et sä rupea jääkaappia siirtelemään vai?